Ai se alle belle. Oh, mi dà vita piuttosto che ho le tippe. Why no plant money? Sì, che buona anca. Ciao, non da solo ne... Ehi, i lagri. Tabla. Nem gardjával ma, nem jó, szerintem. Hai vita vittua. Mixto e plant. Fucking plant. Spike down mid. Tuo Fade, tuo tonne. Phoenix on varmaan siellä jo. Mitä helvettiä toi? Toi chamber lähti aina jonnekin vittu seikkailee. Se on ilman ne vandali. Mulla on vandali, mulla on vandali. Pidä tätä chamberi josta. Pidä sitä chamberi josta. Voi vittu. Aha, kiitti Joro tästä. Ruoa fläsäilee mua.
vasemmalla yksi tyyppi onkin. Tuu kohta kas. Back. Left. Aha, serifi on päässyt. Vittu, ketä enää kiinnostaa? Tunen. Tu suojele sun oppii. Oho. Retrieve the spike. 30 seconds left. Mitä vittu? Planted the spike. Mä yritin ampua siihen vittu siihen saatana kameralla. Et se ampui sen mun kameran just ennen kun mä en ampu sillä. Mä yritin ampua siihen kameralla. Voi ei, toi sai mun päässä. Laskeeko sieltä? Mistä se ampu?
retrieve the spike. Frozen Taku. Miksi musta ei tunnu yhtään siltä, että me johdettais 6-0? Miet sus tuntuu? Siltä, että me ollaan häviellyt joku vitusti. Mä oon niin huono. Me ollaan voitettu aika monta silleen, että me on tyyli niinku muutama elos vaan. Jep. Ai vittu, se ampui mua päähän. Näköjään taas mun netin lopitusten ongelmia, että on tosi kivaa. Reisillä on vissi oppi, jos se kävi hakea muopi. Tässä ei defusa. Ei. Listen up. Kill them before they kill us. Mä haluun täältä lausta. Pimpani pimppam pimppampaa. Pimppa. Pimppa pimppam pimppam peipäde pimppam. Ai vittu, Reina pussas. Ihan taas oppi. Weapon choice, it is so personal, no? You pick a gun and it tells me who you are. Dildo. Mitä toi sanoo? No, cool. Ei dildo. What the fuck? Mitä se sanoo? Varo siellä stressi. Se ampui aukoon. En suosittele rusilla oppi, se saattaa olla oppi.
se reino. Fucki. No, sinne se kurkkaaminen on vaarallista. Sillä on perus hyvä. Mä en tarvitse. I have retrieved the spike. Ei! Mä missasin. Oh my god. Mä missasin. Niin voi käydä. No kun se ei ottanut sitä asetta ensimmäisenä kerran, kun mä yritin ottaa sitä. Lähtee sitten sen tossa uutiskeen, kun on mun paskaa, niin mä en tiedä. One enemy remaining. Vittu 120 seimi, mut... Oliko se midis vai tuolla niinku long? Joo, vist. Toi chamberi voi sille ostaa. Tässä rikosta. No muuten menee overflow varaa. Turro. Kenelle sä puhuit? Kekolle. Jos keko olisi halunnut aseen. Apua! Hyppäsin sen yli! Vittu meidän jumiin. Nyt me puukottaa toi vitu sova. Tuntuuko tää nyt siltä, että tää on mitä 9-2? Joo, nyt mä oon pysynyt hengissä muutaman kerroksen ja... Tuossa Meksiponankalla meni tunteisiin, kun sä sanoit silleen, että se ei ostanut, nyt se on joka kerroksen yep. Silleen, että se voi ostaa. No miksei se ostanut se? Miksei se... saatana. Sorry. Jep. Pretty much. Thumbs up. Saitana. Two side. One mid.
tulee sieltä keskeltä. Oho! Ei, se tuli täältä. One enemy remaining. Oh. Mä pistän pitää lähteä metsästä. Se muuttaa sut. Se hienoa. Mä saan vaan miinoittaa tän B-saitin. Tää oli helpompi muistaa siitä videosta. Mut sen jälkeen mä voin kyllä tulla. Laksin. Ottaa sen alle. Ja sit mä menin tähän. Mä oon kokkaan nestiä kanssa. Mee. Aika hieno ghosti. Fuck, mä saan vähän 2 kg. Miksi tästä? Me vaan. Mä lähden. Voisi minä ostaa vittu. Marshall. Täällä on Spectre. Mä en tappanut vittu ketään vittu johonkin 5 rounds. What the fuck? Aina, että Phoenix lähti. Mä en ymmärrä miksi. En mä tiedä. Mä oon nähnyt vittu ketään vittu pitkään aikaa. Kaikki mun aset on siltsattu, paitsi mun puukko. Heidi. Heidi ja Bella. Oho. Midis Reina. Vittu. Tuli 2. Mikä sä plääntänytkään? Te kusutti sua. Vittu se kierto pelaa sen tyypin kakao. Mennäänkö testailemaan uusia kummituksia? Okei. Mennään vaan. Hei, mä sain
Mä muuten sain sen... Mistä sen saa? Collection. Friends. Wii! Sain Frenziin tän... Kooprasskinin.